tänne itse asiassa ihan alkutahdit niin näytti aika tuhoisilta, koska mä olin just muuttanut uuteen kämppään kolmanteen kerrokseen ja pääsin aloittelemaan kolme ensimmäistä sointua suurin piirtein ja sit kuului hirveen raivoissa koputus ovelta ja tänne on tulos nyt. Et mä oon sanonut, että mä sävellän tammikuun, että älkää nyt häiritkö mua. Ja sit sieltä tuli kuudennen kerroksen naapuri, joka sanoi, kello oli 7:30 illalla ja sanoi, että olisiko mitenkään mahdollista, että jos nyt on aivan pakko soittaa, niin soittaisit, että jos joskus aikaisemmin. Okei, okay, ja sitten vaan matkustin treenikämpälle ja otin sähköpienon, niin ei tule enää valituksia naapureita. Ois mitään hirveetä, jos tuottaisi kamalaa tuskaa musiikilla. Voi olla, että ehkä me ollaan sitäkin tehty. Niin, mutta no siis kiertueella varmaan toi koko idea lähti liikkeelle yhteistyöstä. Oota, et sä hetvetät välillä, kun toi mun tekee Mut sä puhut niin nopeesti ja paljon, niin siinähän ne kiteytyy. Mä käänsin tän nyt sulle. Olen niin hengästynyt. Ei mä varmaan enää nähnyt mitään lisää. Okei. Mä unohjaisin kysymyksenkin. Mullekin käy miekoista. Kiertueella tuli siis idea yhteistyöstä ja miten se idea sitten konkretisoi? Mä en muista edes, että kuka sen alun perin ehdotti jossain baarissa. Jossain aamuja pikkutunteina. Kaikki tietenkin kippisti, että joo, sairaan. Tosi hyvä idea, nyt aletaan tekemään. Toisin kuin aika usein baari-ideat, niin kaikki kyllä aamulla vielä ihan samaa mieltä. Ja keskusteltiin, tai oikeastaan kiertueella oltiin muutenkin keskusteltu. Aika paljon musiikista, meidän musiikista ja muista vaikuttajista ja kaikkea suosikkibändeistä ja sitten mitä lähdettäisiin hakemaan seuraavalle Indikalevylle. Ja Tuomaksella oli mielettömän hyviä ideoita ja huomattiin, että sellainen yhteinen kommunikointi toimi harvinaisen hyvin ja palloteltiin ideoita ja oli tavallaan hirveän inspiroivaa keskustella ja yhteistyö oli lähti heti niin Tuomaksellaan niin ehkä tää on nyt se the next tuottaja. Ja sitten kiertueen jälkeen, hetkinen, me tultiin sieltä just vähän ennen joulua. Ja sitten mä oikeastaan mä sanoin, että mä en ollut sinua tehnyt vielä ollenkaan levystä mitään. Meillä oli aika kiire. Se on mun mielestä kuukauden biisien tekoaikaa. Sen jälkeen me oltiin sovittu Tuomaksen kanssa yhteistreenit meidän treenikämpälle. Mä sanoin kyllä, että tälle levylle ei pidetä mitään kertaa eikä tehdä mitään kompromisseja. Mä haluan nyt, mä taisin sanoa, että mä haluan 3 kuukautta. Mä oon vaan kotona, että ei nähdä, että ei pidetä treenejä eikä mitään. Niin mä olin varmaan 1 viikon säveltänyt, niin sit sieltä tuli jo soittaa. No, mitä sä oot tehnyt? Mitä sä oot tehnyt? Onko nopeita? Minkälaisia hitaita? Tuu nyt soittaa edes jotain. Edes yksi kertaa ja sitten mä olin, että jaha. Mutta oikeastaan tää levy meni hirveän kivuttomasti. Et tammikuun aikana se olikin sitten yhtäkkiä valmis ja muutaman biisin jätettiin loppuisen levyt pois. Ja sitten mentiin yhdessä treenikämpälle ja asuttiin siellä. Eka treenattiin bändikään ja sitten Tuomas tuli mukaan ja asuttiin siellä käytännössä melkein 24 tuntia viikkoa. Sitten tehtiin demolevy ja sen jälkeen olikin kaikki tosi aika pitkälti jo sellainen visio, mikä ne pitää, mitä siitä tulee. Ja varmaan tää oli mun mielestä eniten semmonen levy, joka oli eniten valmis ennen kuin mentiin lopulliseen studioon. Et kaikki oli aika selkeitä siinä vaiheessa. Joo, se on totta. Ja sit soundeja ja muita oltiin hiottu. Et se oli... Mä sanoisin, että tää oli oikeastaan ekalle, missä niinku bändi on ollut kanssa aputuottajina. Ja mikä on, mihin mä oon ollut tosi tyytyväinen, että ollaan ollut tavallaan alusta ihan loppuun asti istuttu siellä penkillä, missä eikin studiossa ollaan oltukin, niin narisemassa, niin silloin levystä tulee kaikista eniten bändin kuulonen ja tietenkin sitten kun saatiin Tuomaksen mielettömän hieno ja suuri panos tuohon levyyn mukaan, niin tää levy on, sanotaan, että sellainen, että levyn jälkeen on bändi ollut silleen, että mahtavaa tää on tässä ja näin tämän pitikin mennä. Mistä se raskaus on tullut sitten tällaisena uutena sävyllä? Mun mielestä me ollaan ehkä tällä levyllä menty enemmän kaikissa ääripäissä, että siinä herkkyydessä ja raskaudessa niin vielä syvemmälle siihen, mitä aiemmin levyllä ja enemmän haettu syvempiä soundeja ja muuta. Löytyisikö se siitä? Ehkä. Joo, ja se itse asiassa mun mielestä eka sinkku oli varmaan sellainen, jos monet oli vähän, että hei hetkinen, että tuleeko nyt niin kuin joku tosi heavy levy. Mutta sitten taas tokavaloissa sinkku on taas ihan eri tyyppinen. Ei Neville voi ole missään nimessä tulossa. Mä luulen painta tänään varmaan raskaimmista biiseistä. Ja jotkut on sanonut, että tää levy on eniten maalaileva. Ai joo, totta! Että se voi ehkä olla myöskin.
Ja mä olin todella onnellinen, koska mä itse asiassa tänään aikaisemmin mä tein yhtä bonerin ja mä mietin, että mitä mun piti kertoa omasta uudesta levystä ja että miten se eroaa tuolla edelliseen. Ja tavallaan siinä on niin kiinni vielä itse, kun on puoli vuotta sitä työstänyt täysin. Että se on usein paljon helpompaa ulkopuolisen sanottaa, mitä eroja ne näkee ja kokee. Niin musta oli ihanaa, kun se toimittaja suoraan sanoi, että niin, että mä oon mielestä tää levy on, että tässä on pikkasen etnovaikutteita, sitten on vähän enemmän orkestraalisempaa ja dramaattisuutta on tullut lisää. Ja sitten siinä oli vielä, olikohan siinä just ääripäät, niin kuin ääripäät biisien välillä korostui. Mä olin, ihanaa, kiitos, koska mä tiedän, että kun kysytään tänään niin voiko käyttää noin sun nykut. Se oli ihan totta, siinä on pikkasen älä-biisata vaikutteita. Ja, joo, että ulkopuolista on usein huomattavasti viisaampia näiden arvostelujen suhteen.